Varmaan yksi sellainen isoin niin kuin tämä käytösongelma. Se on se, mitä kaikki repii hiuksia. Kun lapsilla on käytösongelmia, ne voi olla levottomia, ne voi olla keskittymättömiä, ne voi saada raivareita. Käytösongelmat on niin kuin se länsimaisen yhteiskunnan suurin haaste. Muksuopin keskeinen idea on siinä, kun ei kysytä, mistä ongelma johtuu, niin sen sijaan kysytään, mikä on tavoite, mihin pyritään. Mitä halutaan saada aikaiseksi? Mikä on se muutos, joka halutaan saada aikaiseksi? Ja sitten me keksittiin, että niin kuin järkevää lasten kohdalla sanoa, mitä tämän lapsen pitäisi oppia, jotta se ei kaivaisi nenää tai repisi hiuksia tai löisi muita lapsia. Ja tämä idea, kaikki ne 15 askelta, on lähtenyt leviämään ympäri maailmaa. Ihmiset eri puolille maailmaa. Vähän innostunut tästä, kun se on niin raikas lähestymistapa, kun siinä ei tarvitse sitä raskasta, mistä tämä johtuu ja ketä nyt syytetään ja mitä äiti on tehnyt väärin ja mitä isä on tehnyt väärin ja mitä yhteiskunta on tehnyt väärin. Ja muksuoppi, vaikka se noin päällisin puolin on ikään kuin lapset opettelevat taitoja, niin sitten sitä äkkiä kyllä hoksaa, että ei tämä nyt ole vaan niin kuin lapsille suunnattu menetelmä, vaan tämä on menetelmä, jonka avulla kaikki lapsen ympärillä olevat ihmiset muuttavat tapaa ja tyyliä.